Ja bomboklat! Tiedätkö mitä? Arvaa tämmöistä. Joo. Nyt on vähän. Tällä on sekava video, ottakaa hetki. Pers. Ja pelataan vaikka Robloxia tänne. Tos Hola. Mitä täällä tapahtuu? Älkää ihmettele, jos täällä kuuluu jotain passioidelmaa. Mytykki, kiitos. Avocadorilla. Jäi. Emma. Tuntuu hurra. Miksi jengi ottaa näitä hyvin pois? On johan se. Tucano banano. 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 Kuka pelaa? Tucano banano. Tucano banano. Mä en jaksanut ostaa. Tucano banano. Onks tää sun? Ei, mulla on tuolla. Tuu tänne se! Ai hei. No banano. Tucano banano. Niin pölli on. Mä olin justiin pölliinkin. No, Saatana kaikille on auki. sä oot laittanut sen sinne tuun masiin. Näytä. Eikä. Mut se ei näy siinä. Mä voin nähdä. Miksi sulla on pinkki? 116. Mut Oliver, kyllä se näkyy siinä jossain vaiheessa. Mikä? Se keska. Mikä keska? Joku lukee, että siinä videossa keskellä. Näkyy siinä. Tässä vaiheessa. Vaikka mä editoin sen silleen. Missä puhut? Mä esittelin normaalin. Sitten voiko sä näyttää sun nää? Mitkä? Bonbon glass. Joo, kohta pitää laittaa varmaan mikrofoni. Näytä mikä on sun. Onks tää sun? Oi! Kolminen. No, mä reivittäisin, niin ja joku räti mudi. Taas! Mikä niin? Mikä kapi? Sun kämppä. Tuolla. Ballerina cappuccina. On legendaarinen. Tänne niin. Ballerina cappuccina. Ballerina cappuccina. Boom! Kaapu. Ai näin. Cappuccino assassino. Tää on huono, mutta ihan sama. Kuti. Metsi on paras yleistä. Ai Sandra lukee perin. Mitä sä yrität ruoaa? No vaikka tota. Legendaarinen. Joku ryösti Chimpanzini bananini. Mä olin tällä. 2, 1, 0. Mä oon vapaana. Tää on peli. Ai persi. Tää on hyvä peli. Laita oma lukkoos. Haista. Ota. Fium. Ei tota Simbasia. Chimpanzini bananini. Se on se parhaiten. Ei oo. On. Toi. Ei oo, se on toi. Kiitos äijä. Simbas. Jee. Onko Mikael? Mitä? Sulla on 3 päivää. Plup. Ei! Mulla on! Lukaloiksi. Ei jää. On. En tiedä. Tuu kattoo. Ei mitään. Tiistai. Luka, säkin voit ehkä saada palveluita.
Out, reppu, älä... Get out! Onks se sun? Nyt se voi vetää nyt. Mennä sinne. Sä olisit voinut vetää sitä jo. Se näemme. Juu. Älä yritä, kato tätä. Olisit vetänyt sitä, sä olisit saanut... Vetä nyt tuun! Vedä tota, sä saat... Sä kuvaat video. Ei. Miksi sä painoit tota? Mitä kuvaa? Piuma! Oh. Monta levelistä on? Piuma. Monta levelistä on? Mikä level? Mikä level? Level! Ai. Monta level sä oot niinku tossa varmis? Oi per... Onks sun noin huono? Täällä on... 35 Mä tää justiin tämä. Täällä haistaa. Tarvii tuosta. Tralalelo. Mä näet sieltä kuule nyt tonne ylös, tää kukaan. Tralalelo tralala. Tralalelo tralala. Tralalelo tralala. Tralalelo Tappu tralala. trallalero! Tralalelo tralala. Sieltä tuli justiin Tralalelo trallalero. tralala. Tralalelo tralala. Tralalelo tralala. Tralalelo tralala. Tralalelo tralala. Miten sä saat? Tralalelo tralala. Tralalelo tralala. Tralalelo tralala. Äkki. Täällä on gangster-kute. Tralalelo tralala. Tralalelo tralala. Tralalelo tralala. Tralalelo tralala. Joo, peistäkää se tohon. Jum. Tralalelo tralala. Tralalelo tralala. Tralalelo tralala. Tralalelo tralala. Tralalelo tralala. Tralalelo tralala. Tuu perse. Tralalelo tralala. Tralalelo tralala. Tralalelo tralala. Tralalelo tralala. Et ite. Tralalelo tralala. Tuu mä jouduin näin. No, tuu kerran. Tralalelo tralala. Kerran noin. Tralalelo tralala. Tuu. Tralalelo tralala. Tralalelo tralala. Tralalelo Tuu tralala. nyt mä jätkin haastamaan liikaa. Menikö hermot? Meni. Näytä sun toi farmius. Mikä helvettiin varmi? Ei ruokakarja. Kuinka täytyy? Mä joinasin tän samalle servulle. Paska. Miksi näin? Läpä. Äijätä esittää lavakkaa siellä. Siellä on mun lavakka. Hei! Subscribe. Joku ruotsalainen lavakka. Kyllä. Sulla ei ollut lavakkaa. Ei niin. Kato. Se oli, mikä se oli? Se oli laava. Dom. Ei joo, se on ollut aikaisemmin. Lavakkaa, saatu niitä. Simulla ei näitä muuta. Miten sulla on? Nubini pizzanini. Sillä ei oo... Mikä toi on tässä? Kuka istuttaa se lavakkaa? Get out. Kato, mä laitan get out Dominikille. Onks Dominik? Dominikin base. Kiitos. Nubini pizzanini. Onks se oikeesti Dominik? Joo. Miten nuubi? Se on... Se riivittäsi kyllä. Se on noin huonoa. Aloittiko se just? Milloin se on aloittanut? No mitä luulet, jos... Näin. Voi. Reset. En mä halua resettaa. Eikö sulla oo rapuksia? Mä en jaksa käyttää rokkoa. Toi on niin huono. Sulla ei oo. Niin mä lahjoitin se yhdessä. Ja kuka käyttää Robloxia rapukseen? Maksimissaan voi ostaa kerran Robloxia. Ne maksaa 400. Ei kun 5. 5 euroa. saat ostaa 100 kertaa. No. Ei oo. Ei. Näytä. Vettai. Dominik rehti mun banjini banani. Mitä? Topi kurkkia noin.
tossa on Dominik, näet sä? Se on Dominik. Kauan toi aukeaa. Se on Simba Sinibananiini. Kiitos. Se päälle sun Simba Sini. Ja liivas. Hähä. Ai hähä, että jokin kurkki alasta on Dominik. Naista. Näytä sun toi Rova Gardenin farmi. Miksi? En oo nähnyt. Ei se on niin kiinnostava peli. Mä pelaan Se on, ja se on ihan mä oon ihan sukka siinä. Mä oon Mitä? Sä jäitte. Ei saa kiljoa, kun täällä on kissoja. Mulla menee korvaan. Sulla on hyviä. Onks toi sun farmi? Ei ole. Sillä on kaikki. Nyt. Onks sun... Kato nyt kun pitää lataa vielä. Lataa. No niin. Haloo. No, Onks sun noin huonot? Ei toi oo huonois. on. Ihan paska. Onks sun herneputees? On. Mulla on paljon isompi. Nyt. Minä. Aiot vaan pistää. No mulla oli, mikä oli isompikin semmonen.